saanut sellaisen lisänimen kuin Myrskyn silmä, niin kun ehkä huomaatte, että ainakin me huomataan Myrskyn silmästä. Joka puolella vähän murisee, mutta aurinko paistaa ihan täysillä. Miten täällä on sellainen sanonta, että ukkonen ei ole ukkonen, vaan se on vanhojen merimies, että tämmöiset murinaat menee joskus uudelleenvoittaa, niin joutuu nousee pitkään vastaan pitkään kaakapuliin esiin, ja sitten kelaa sitä kaakapuliin, että sinne tuli ei tiedä. Se on sitä vanhaa murinaa. Me edes menneitä merimiesten murinaa. Mutta mulla on ilo, että toivottaa tänään tähän studioon, niin Risto Pustinen, Ati Ismail, Jyppi Tomperi, tervetuloa. Mites herrojen kesä tai kesä on mennyt? Tämä on ollut haasteellinen aika, että niin kuin tiedetään, että virus yllää, mutta toki Suomen miesten A-maajoukkojen saavutus on ollut upea, ja sitä me tiiviisti kotikatsomassa seurattiin. Itse varmaan myös kolmosessa pelaalla Israelin palloveikko ei ole tällä hetkellä muiden pelikohta menossa, mutta minulla on hyvä kollega, se Kukkosen Jussi. Aika mielenkiintoista on ollut nyt tämä jalkapalloilun kausi. Toki tässä on nyt lämmitteleviä joukkoja, niin mä ajattelin, että pitäisi mun Kuopiossa saada, kun on tänne tänne keltomusta peliä sun puolella. Ja sitten mustat, joka mulle merkkaa myös kippejä mustia hurmureita. Eli muistoja alkaa tulee näistä molemmista joukkoista. Ja mä pakko heiltä opetti, että sä en nimenomaan saanut Suomen jalkapallon maajoukkoja, vaan käyttää tätä nimeä. Mä en voi huomioida se selviä sitten, että me tullaan. Joo, kesä on mennyt ihan pitkältä loppuudessa, että on valmenna tuossa USAN P7 poikia on 5-6 tapahtumaa viikossa, niin ei se paljon oikeastaan muuten ehdi tekemään, ja tietysti tiukasti seuraava meidän edustusjoukkueen menestys on ollut hyvä tänä vuonna, niin P ei ole kannattaa tuossa niin kuin Atikin sanoi, Suomen A-maajoukkue perikkiä tuossa EM-kisoissa päälle, niin voi olla sillä, että aika lailla putitrikat sitä ollut, ja mikä sitä hienompaa sitten, että kunhan on semmoinen laji, että jos kesin viihdy nimissä sitten. No niin joo, tosiaan niin ilmeisesti sitä hollaakavaa sanaa ei saa lausua, niin ei lausuta sitä, mutta on ollut upeata seurata kyllä omaa joukkueen kertomuksia ja kertaviitti kaikki se jännittävät kisat siinä nähtiin ja oli ihan niin parempaa, että jos me tosiaan jatkuu, että jännitys riitti ihan karkiviivulla. Tulin viikon matkailuautoreissulta juuri sitten tuolle sai palautettua sen auton Tampereelle, että vielä vähän nopeutta tielle edetään studioon. Sitä tuli sitten kierretty Iisalmi ja Kuopio tein väliin kyllä nyt tällä kertaa, mutta muuten ihan Rytäjärvelle kerrottiin ja sitten Kemijärven Kajaanin kautta tänne. Jalkapallon osalta niin muukin kesä on mennyt jalkapallon merkeissä. Juniorijoukkuetta. Oli tosi kiva ja hauskaa ja uskon, että lapsille jäi siitä kyllä kivat muistot. Joo, tää Levohan on myös leirikeskus, että täällä on niinku, koko kesä käytössä ja porilaiset jalkapalloseurat käyttää tätä Levon leirikeskusta ja nyt jos kamera kääntäisi kentälle, niin huomaan, että kenttä on tosi upeassa kunnossa. Vähän talkootyölläkin tehty kastelua ja se on vihertää ja tuoksuu hyvälle nurmelle. Aito se pitää olla. Mä oon vanhan liiton miehi. Aito nurmi. On ja tää on hieno paikka. Itse on pitänyt kolmena kesänä Musan junioreille täällä viikon leirit ja semmoista 200 tyttöä ja poikaa pyörinyt tässä näin. Niin täällä on olosuhteet kyllä paikalla. Ja niin kuin sanoit tuosta aluksi, niin Porissa voi sataa, mutta täällä ei sada. Joo, tänne se ei eksy millään. Hyvä. Voitaisiko puhua hieman tämmöisen niin kuin yleisellä tasolla suomalaisen jalkapallon? Mä en halus käyttää tilasta, mutta miltä se niin kuin tuntuu se suomalainen jalkapallo nykyään ja miltä se niin kuin teiltä niin kuin teidän mielestä maistuu? Kyllä suomalaisen jalkapallon historia tuntii, uskalla väittää ihan 50-luvulta saakka. Mun isä pelasi Turun Veikoissa sodan jälkeen mestaruussarjassa ja mua on aina kiinnostunut toi perinne ja kulttuuri ja
sen kautta sitten on huomannut, kuinka tämä jalkapallo Suomessa on edennyt aika lailla ammattilaisuuteen, mutta sitten tietenkin mua kiinnostaa nämä perinteiset seurat, jotka pelaa vähän alempana kuin ehkä mestaruus, ei kun toi Veikkausliiga ja sitten ykkönen ja kakkonen. Mä tykkään jotenkin kolmosista ja nelosen kamppailusta. On saanut valmentaa niilläkin tasoilla joukkueita. Sitten meillä on tää lapsi- ja juniorijalkapallo, tytöt ja pojat. Se on oikeastaan valtavassa nousussa varmaan taas uudelleen. Siinä on ollut tiputusta tämän koronan takia, mutta kyllähän niille on hyvät esikuvat tuossa meidän miesten ja naisten maajoukkueessa. Ehkä mä vielä toivon sitä, että otettaisiin tämä jalkapallo yhtenä lajina harrastuksena. Ja myöhemmin varmaan sitten ehtii keskittyä siihen, jos haluaa ja kun intohimoa on tähän pelkästään jalkapalloon. Mutta jotenkin lasten ja nuorten osalta kaipaan myös sitä monipuolisuutta, yleisurheilu, voimistelu, hiihdot, kaikki tämmöiset on aivan loistavia lajeja, että niin harrastaa, että ei mennä liian vakavaksi liian pienen. No joo, mä oon tuossa Atikin kanssa samaa mieltä tuosta monipuolisuudesta, että sitä itsekin toivoisi, varsinkin tuohon junioripuolelle. Mun mielestä niin edelleen niin me reenataan liian yksipuolisesti lajia, ja kaikkihan tietää sen kuitenkin, että me lapset ei nykyään enää kiipele puissa, ei ne käy omenan varkaan, että ne juoksee karkkuun ja tämmöistä kaikkea, niin meillä jää nyt hirveästi niin se perusliikunta. Meitä täytyisi saada, suomalainen futis elää tällä hetkellä erittäin hyvin, mutta meitä täytyisi saada varsinkin just sinne lapsipuolelle, meitä täytyisi saada niin enemmän liikuntaa, että meille tulisi monipuolisempia lapsia, tyttöjä, poikia tähän lajipariin. Et se monipuolisuus, mä kyllä allekirjoitan aika vahvasti sitä. No maajoukkue tietysti, kun on pärjännyt hyvin, niin varmaan tuo lisää harrastuksia. Kaikkihan näki sen innon silloin, kun se kisamatka selvisi. Ihmiset juoksi kentällä, mikä oli aivan uskomaton Suomessa. Tuohan nämä niin erittäin hyviä niin semmoisia lisä innostuksista antamassa nuorille lapsivaiheen pelaajille. Et niin kuin Atikki sanoi, että nyt on esimerkkejä siellä. Niin kuin me kuinka monta vuotta me ollaan menty, että meidän pihassa on ollut vaan hyypiöt ja litmasiin, niin nyt siellä on kamaraa ja pukki ja kaikkea muuta. Et kyllä se niinku siinä huomaa, että ollaan menty tosi paljon niinku eteenpäin. Joo, kyllä mä ihan komppaan näitä vanhempia kavereita, että se yksipuolisuus, niin se ei ole kyllä hyväksi, että täytyisi vähän siihen tuoda niinku semmoista leikkiä tuommoisia niinku 10-11 vanhojenkin vielä niinku harjoittelu, että ei pelkästään verenmakuisuus vedetä jotain tiettyjä kuvioita ja harjoitella niinku ihan täpöllä sitä yhtä kuvioa, vaan siinä pitäisi olla kyllä niinku monipuolisesti harrastaa niitä just jääkiekkoa. Ja Atikki, mitä mainittiin tuossa noita lajeja, niin niitä on paljon hyviä lajeja, niin se toisi sitten niinku, se tuo varmaan sit jotain elastisuuttakin siihen, jos harrastat esimerkiksi voimistelua tai jotain siinä jalkapallon ohella. Tässä on suuri haaste varmaan, niin kuin meillä aikuisillakin melkein nämä kännykät ja tietsikat ja nämä, että jäädään sitten istumaan tai löhötään siinä sängyn laidalla. Se on tietenkin yksi huoli varmaan. Se on todella. Tähän voin kyllä yhtyä, että mulla on tosiaan reilu 10 vanhat lapset ja se joutuu niin kuin koko ajan komentaa, että nyt sitä kännykkää pois ja nyt kännykkää pois. Ja mun mielestä yksi tärkeä, mikä voisi auttaa tähän, että me saataisiin koulut mukaan. Että meillä olisi koulussa, kokeiltaisiin eri lajeja, niin se antaisi myös semmoista niin kuin monipuolisuutta, että siellä ettei se olisi sitä aina, että pelataan jalkapalloa, pelataan pesäpalloa tai jotain vaan, mutta otettaisiin niin kuin ihan uusia lajeja, semmoisia monipuolisia lajeja. Tänä päivänä esimerkiksi Porissa niin vapaa-aikavirastossa on vaikka minkälaisia eri pelejä, ja siinä on sekin hyvä puoli, olisi jo, että joku semmoinen, joka esimerkiksi tykkää jalkapallosta, niin saattaisi löytää itselle oman lajin siellä. Et sitä kautta pystyttäisiin varmaan aika lailla monipuolistaa tätä lasten liikuntaa. Eli se olisi osa sitä niin kuin koulua siinä, että esimerkiksi me otetaan nyt vaikka esimerkkinä Islanti, niin nehän tekee niin, että kun se koulupäivä päättyy, niin se tulee siihen niin kuin koulupäivän perään tämä harrastustoiminta. Ja se on semmoinen niin kuin luonteva siirtyminen siihen. Nimenomaan, ja sitten me pystyttäisiin niin kuin sitä monipuolisuutta tuomaan, ettei se tarvitsisi aina sitä lajia olla, koska jokainenhan tietää, että on pelannut futista, niin tässä on aika monta osa-aluetta kuitenkin. Sinun täytyy olla nopea, kestävä, taitava, ketterä, kaikki. Niin ei se pelkällä lajiharrastuksella se ei tule. Se on totta.
Miten jos me mennään vähän tähän satakuntalaiseen jalkapalloon, niin mitä satakuntalaiseen jalkapalloon kuuluu? Ja mites ei-satakuntalainen näkee satakuntalaisen jalkapallon? No mä voin tietysti vaikka... Historia, historia on lukenut jalkapallokirjoja aikoinaan. Ja onhan täältä aina ollut satakunnasta lähes poikkeuksista joku vaan ylimmällä sarjatasolla. Jos ei ihan ylimmällä, niin toiseksi ylimmällä. No tietysti itse kun olet tuossa junioripuolella, niin täytyy sanoa, että erittäin huolestunut tällä hetkellä meidän omien pelaajien määrästä. Että se, jos me puhutaan esimerkiksi just nuoruusvaiheen ikä, puhutaan 05, 04, 03 syntyneistä pois, niin meillä on 05 nippanappa yksi joukkueellinen tässä kaupungissa. Että se on aika sillä lailla huolestuttavaa, että se, jos ajatellaan seuraajohtajia, niin pitäisi olla aika huolissaan, että täytyy mennä koko ajan lompakolle, että saadaan pelaajia edustusjoukkueen tasolle. Et siitä mä oon huolissaan. Tyttöfutiksella menee tällä hetkellä erittäin hyvin, siellä on harrastamäärät koko ajan nousee. Tytöt on ottanut aika hyvin koppia jalkapallosta, mutta tosiaan tämä poikien että me saataisiin esimerkiksi tähän kaupunkiin kilpailukykyisiä 14, 15, 16-vuotiaiden poikien joukkuetta, niin ei oikeastaan mitään muuta kuin se, että kootaan niin yksi joukkue. Nyt meillä on monta joukkuetta ja pyritään niillä pyristelemään. Niin. Tuosta mä voisin vielä jatkaa tosiaan, kun tuli nämä tytöt tähän mukaan, niin meidänkin juniorijoukkueessa puolet on tyttöjä, puolet poikia, ja siinä on erinomaisen hyviä tyttöjä pari kappalet, että ne oikeastaan vähän niin kuin kannattelee joukkuetta siinä jossakin vaiheessa. Nyt täytyy muistaa myös se meidän populaatio, ja lajeja on tullut ihan rutkasti lisää, ja niin se valinnanvara on valtava, ja sen takia vielä niin kuin painottaa varmaan me kaikki täällä istuvatkin sitä monipuolisuutta, että harrastaisi niin monta eri lajia jo pienestä pitää, ettei vaan niin kuin sitä yhtä lajia. Mutta se on esimerkiksi, mitä itse olen huomannut tuossa noin, niin tosi pienestä. Silloin kun me oltiin Artikin kanssa junioreita, niin mehän harrastettiin yleisurheilusta painia, kaikki lajit, mitä oikeastaan pystyi olemaan. Mullakin on Saimaan piirissä teolla mestaruus 32 kilosista painista, että kaikki on tullut harrastettua. Vapaa vai kreikkalainen? Se oli kreikkalainen. Niin, mutta se, että kyllä se meistä valmentajista, että me vähän niin kuin pakotetaan tosi nuoren valitsemaan se laji. Onko se sitä lajikateutta sitten? Vai mitä se on, mutta tietysti niin kuin Antti sanoi tuossa, että lajeja on tullut ihan hirveästi. Ja sitten on periaatteessa semmoisia lajeja tullut, mistä pääsee suht kohta aika helpollakin, pääset jo aika ylös korkealle harrastaa, niin totta kai se on aika vetovoimainen silloin näihin nuoriin. Mutta tietysti kyllähän me jalkapalloihmisten pitää katsoa peiliä, että mistä se johtuu, että me pystytä kilpailemaan. Eihän me siihenkään voida tyytyä aina, että sanotaanko on lajeja paljon, että kyllä me täytyy niin kuin olla tietysti miettiä, että mitä me tehdään. Joo, tuosta voisi vielä jatkaa, että niitä lajeja kun on paljon ja niitä tulee koko ajan lisää itse asiassa. Et nyttenkin niin kuin joku frisbee-golfi, poika, hän pelaa jalkapalloa kyllä, mutta sitten on innostunut frisbee-golfaa ja sitten on paadeli ja mukatennistä tullut ja kaiken näköisiä lajeja tulee. Et se, ne tietysti vie harrastajia ja vuorokaudessa ja viikossa kun on se tietty aikamäärä, mitä voit harrastaa, niin, ja sitten kun sä harrastat 3-4 lajia, niin sit pakko karsia jostakin. Että. Joo. Sitten ottaisiin yhden pointin, että täytyy yrittää pitää meidän kaikissa mielessä, että tämän harrastuksen pitäisi olla mahdollisimman edullinen. Se on yksi, joka ajaa selkeästi ehkä se edullisuus lajien pariin. Mä oon niin yllättynyt tuolla Iisalmessa, kun me semmoista perhe- ja harrastefudista ollaan vedetty nyt 3. vuotta. Ja siellä on nyt kivasti ollut porukkaa, siellä on 50-100 ollut tänäkin kesänä. Ja se mikä on tuonut sen, että meidän koko kausi maksaa 20, johon sisältyy vakuutus. Ja nyt mä vetoan firmoihin ja näihin, että meillä nyt on Iisalmessa aika hyvä tilanne kuin Olvia ja Ponssia ja ne on tullut jeesaamaan tähän kaiken näköisiin varusteisiin, että saadaan pidetty aika edullisena. Mutta tämä on yksi sellainen huoli, että jossain isommissa seuroissa alkaa olemaan kuukausimaksut sitä luokkaa, että siinä menee jo jommankumman vanhemman puoliksaan. No se on ihan totta, että tietää itsekin kaksoispojat on harrastanut 4-vuotiaasta lähtien, nyt ne on 16, niin kyllä sinä voi sanoa, että kyllä sinä kesälomarahat on mennyt per vuosi. Että
Mutta tietysti mitä sitä tietysti vielä on pystynyt, tietysti nyt on hyvä tilanne, kun pojat on edustuksessa, että niillä on sopimukset, mutta tietysti se, että tämä on kyllä ihan totta, että meillä tehdään aika nuoria joukkueisia tehdään, esimerkiksi päätoimisia valmentajia, se nostaa sitten sitä hintaa, että pitääkö se olla päätoiminen niin nuorissa vai mikä siihen keino, että onko joku liiton tuki tämmöisiin, että se on ihan totta, että se, ne on aika isoja ne maksut sitten rupeaa olemaan jo. Et. Niin ja täytyy muistaa, että niin palloliitto on perustettu seuroja varten ja niin sen mä haluan pitää, että myös pienempiä seuroja varten. Et jotenkin tässä huumassa nyt tulee semmoinen yleiskuva, että meillä on, nyt mä sanon Huuhkajat ja Helmarit ja sitten ei ole mitään. Joo, tosiaan tuohon voisi vielä palata siihen niin kuin harrastuksen edullisuuteen, niin mä oon ihan samaa mieltä Tikin kanssa, että kyllä se pitää olla ainakin tietty ikäluokka asti, pitäisi olla niin kuin edullista, että ne saataisiin ne kaikki, ne vähävarastenkin vanhempien lapset harrastamaan sitä palloa. Ja sitten semmoisissa voisi tietysti sit seurat huomioidakin, jos on jotain vähävaraisia, että ei perittäisi ollenkaan niistä maksuja. Että meillä on kiris tosiaan, niin meillä on sitten 3 kertaa isompi, eli se on 60 toi harrastemaksu, mutta ei sekä vissi ihan hirveän kallis. Meillä on vain kerran viikon sarjoitus. No sitten se on, meillä on 2 kertaa. Hyvä. Mutta sitten niin minun on pakko siteerata, ja Atin kanssa puhuttiinkin jo, että hän tiesi jo Kari Uusikylästä vaikka mitä minä en tiennyt, niin kasvatustieteen professori. Niin mä nyt vähän oikaisen hänen lausuntojaan, mutta kuitenkin tämä pääpointti on se, että luovuus on älykkyyden korkein aste. Niin miten se luovuus näkyy suomalaisen jalkapallossa, juniorjalkapallossa? Ollaanko me, tehdäänkö, prässätäänkö me sen juniorin osaaminen tai luovuus niin semmoiseen johonkin yhteen tuubaan liian aikaisin? Satoihin töttereihin voisi sanoa. Niin, satoihin töttereihin, tötsiin. Toi luovuus syntyy laiskuudessa, näin sanoi Jukka Virtanen, armoitettu luova ihminen valitettavasti edesmennyt jo. Ja ehkä se luovuus on osittain synnynnäistä, mutta siihen luovuuteen ainakin itse on kokenut semmoisen niinku uskalliaisuuden, pelottoman ilmapiiri ja sitten semmoisen jalkapallosta, kun mä pelasin kuitenkin käsipalloakin maan ylimmällä sarjatasolla, niin semmoisen, että itse keksii niitä niinku juttuja, että se ei tule ohjattuna. Sen takia idolit oli hirveän tärkeitä mulle. Mä kävin katsoa Kaitsu Bananipotku Palmanin jokaista peliä vuosina 65-69, kun hän pelasi HJK:ssa. Ja hän teki jotakin aina ihmeellisiä temppuja. Ne bananipotkut nyt on luku sinänsä. Ja sitten varmaan niin kun menin harjoittelemaan niitä puistoon ja kokeilin ja kekkasin. Ja aika harvoin meille tuli jalkapallo-ottelu. Ja ensimmäiset taisi olla 66, jotka muistaa, ja sitten 70 MM-kisat. Ja Englannin liigaa tuli joka lauantai, aina siitä ei erottanut, kun oli mustavalkoinen telkkari, että kumpi on Arsenal ja kumpi Manchester United. Ja, mutta kun jonkun tempun näki esimerkiksi 70 kisoissa, kun Pele syöttää jonkun vapaaksi, joka tekee Italiaa vastaan sitten maali, niin sitä meni vaan niin kuin harjoittelemaan. Ja tässä on hyvä esimerkki Kuopiosta, kun Kupski on tapetilla, niin 70-luvun Kupsissa 74-76 mestarit, niin siellä oli Olavi Rissanen niminen armoitettu maalintekijä ja sitten oli maalivahtina Pekka Hiata ja ne lähti kaksistaan ja ne treenaili. Molemmat meni vuorotellen maaliin, niillä oli eri kulmia ja sieltä oppii sen niinku semmoisen tatsin ja sitten niinku kokeilut. Ja mä ehkä vielä painotan sitä, että ei hirveästi niinku semmoisessa huutavassa ja pelokkaassa ilmapiirissä, niin mä uskallan väittää, että siellä ei luovuus niinku hirveästi kasvaa. Ja sitten vielä kerran otan koulumaailman eskarit, ja kun itsellä on 3 lastenlasta, Hilda 5 ja Elsa 4 ja Tyyne 2, niin on ne aika jänniä niin kuin persoonia, kun niitä ei ole vielä niin kuin sillä tavalla kahlittu, että sieltä tulee ihan uskomattomia niin kuin sanoja ja ajatuksia ja semmoisia leikkejä ja pelejä. Ja mä kysyin Hillalta, oli viime viikolla tässä meidän luona tuolla Pöljällä, että leikitään kouluun, me leikittiin kouluun ja sitten mä kysyin, että missä kasvaa kirahveja. No ei se oikein niin kuin Hilda, mä sanoin, että onkohan sinne pitkä matka, niin se sanoi, että on sinne, että joutuu menee ylämäkeen, alamäkeen ja sitten on perillä. Mä sanoin, että aijaa, sinne Afrikkaan mennään näin, että se aivan loistava luova vastaus.
Joo, kyllähän se sanotaanko, että juniorin jalkapallo tuonne pienelle tasolle on mennyt, no, se on viety vähän semmoiseksi kurialaseksi se pelaaminen. Mutta onneksi mun mielestä nyt on semmoista kuitenkin vähän semmoista pientä pilkahdusta, että kun katsoo noita lapsuvaihe-teemoja, että siellä saa kuljettaa, että sitten tulee vuoden päästä tulee vaste, että sitten voi ruveta huomioimaan toista pelaajaa. Et kyllä se niinku vähän muuttumassa on, mutta ehkä siinä olisi myös yksi semmoinen, mitä Altikin kanssa ollaan paljon puhuttu, että pitääkö olla niin tuloksellista. Mä alan nauraa, kun mä oon kattonut junnupelejä, niin vanhemmat kiljuu siellä ja valmentajat, syötä, niin mä aina, älä syötä, kun peipaa. Joo, mutta se on niinku tuonne valmennus, mutta tuonne valmennuspuolelle on niinku tullut sitä, että koska huomattiin yhtäkkiä, niin kuin Palloliittokin huomasi, että on muuttanut niitä teemoja, että meillä ei ollutkaan laita pelaajia, jotka lähtisi haastamaan. Ja kuule, sen takia, koska kaikki huusi, niin kuin sä sanoit, että syötä. Et se Messikään varmaan hirveästi on syöttänyt juniorin. mutta se, niin kuin, on se niin kuin parempaa päin menossa, mutta sitten taas niin kuin miettii just tuota huipputasolla, niin mun mielestä taas niin kuin noita kisojakin kun katsoi, niin kyllähän siellä oli luovia pelaajia. Et onneksi se, jos nämä lapset, kun musta tuntuu, että nuoriso ei paljon katoja, niin onko niillä idoleita, mitä meillä oli, että mentiin sinne tiedätkö, pellolle tekemään niitä temppuja, sit mitä katsottiin telkkarista. Niin siis, kyllähän ne katsoo YouTubesta niitä pätkiä, mutta ne ei mene tekemään sitä kentälle ehkä, ne katsoo tai kun makee. Että älkää jää, kun katsoo 5 minuuttia enempää sitä juttua, menkää tekee sitä samaa juttua ja kokeilkaa muitakin juttuja. Juuri näin, nimenomaan. Joo, ja sieltä YouTubesta, kun näkyy sitten kaiken näköisiä muitakin potterflippejä ynnä muita temppuja, niin ne tekee niitäkin sitten kyllä. Että toi niin, se huutaminen kentälaidalla tunnistan itseni yhdeksi valmentavaksi huutajaksi, kun pelitilanne on. Siinä on tietysti hyvinkin paljon ne niin kuin itse vielä tuon ikäiset 10-vanhat niin vie sitä palloa ja mä itse näen sitten, että voisi päästä helpommalla, jos niin kuin jossakin kohtaa syöttäisi ja sitten hakisi se paikka seinä syötöllä, niin mentäisi ohitte, mutta se on ihan totta, että sitä luovuutta, niin ei välttämättä kannata kuunnella sitä valmentajaa. No joo, ehkä 10-vuotiaat ei edes ymmärrä, mikä seinäsyöttö, kun ei meidän aikuiset pelaajat aina kolmosissa ymmärrä, mikä on seinäsyöttö. Niin 10-vuotiaat on ehkä aika vaativaa sitä ymmärrystä saada. Mä muistan hyvä tapauksen, kun oli, silloin kun pojat oli tosiaan, niin oli joku 5, 6, 7 vanha ja oltiin jossain turnauksessa. Siellä oli mä muistan joukkuetta mitä oli, mutta siellä oli varmaan 20 vanhempaa. Yksi poika sai pallon, niin ne huusi 6 eri ohjetta sille pojalle. Mä ajattelin silloin, että jos toi vaan kaikki ehti ottaa vastaan, niin siitä tulee kyllä kova peluri. Tämähän on ongelma tosiaan, että kun jos valmentajia niitä on 3 ja sitten on vielä vanhempia, kun huutaa kentälaidalle, tee tätä, niin eihän nehän mene ihan sekaisin. Mutta luovuus kasvaa urheilussa myös muun kulttuurin parissa. Sitä mä suosittelen. Lukekaa kirjoja, lukekaa ja kuunnelkaa vaikka kirjoja. Menkää teatteriin, katsokaa elokuvia, lasten elokuvia, jos lapsista on kysymys ja mistä vähän vanhemmista voi katsoa sitä vähän. Mutta se kulttuuri on yksi semmoinen, joka kasvattaa. Mä puhun jalkapalloilijana hyvin usein luovuuden kautta avaruudellista hahmotuskyvystä. Monet kysyy, että kun sulla ja Litmasella tai Pälä oli tommonen näkemys ja miten se syntyy ja kaikkea, niin mä uskallan sanoa, että se syntyy ainakin mulla niinku eri pallojen käsittelyllä. Mä pelasin pingistä hirveän paljon, mä opin ne kierteet käsien kautta. Mä pelasin tennistä, koripalloa, käsipalloa ja se vaikein laji on kuitenkin saada aivojen käsky tonne varpaisiin tai jalkoihin. Että tämmöset niinku pallojen kanssa leikkimistä ja pelaamista, ne on aivan loistavaa luovuuden kehittämistä. On se, vaikka sit monta kertaa niin kuin sanotaan, tai putishan on siinä mielessä, se on vaikeet. Mä oon sanonut, että jos sä pistät esimerkiksi semmoiselle ihmiselle, joka ei mitään harrasta, niin esimerkiksi jonkun mailan käteen, niin kyllä se sillä jotain tekee. Mutta sitten jos sillä pistetään pallo jalkaan ja sanot, juoksestut täysille, että se pallo pysyy, niin varmaan kompastuu. Että niin kuin sä sanoit, että se on pitkä matka heittää, että on se käsky jalkoihin. Mutta sitten taas toi, että niin kuin Atis sanoi tuossa, että erilaisia palloja oppii käsittelemään, niin niissä on aina eri niin kuin jujussa, niissä pallolajeissa, niin sieltä niitä pystyy myös tuomaan futiskentällä.
Mutta tiedättekö, hyvät herrat, nyt on semmoinen tilanne, niin kuin Ati kyllä sanoikin tuossa ennen, että tässä menee 6 tuntia, mutta kun meidän peli alkaa, niin me joudutaan valitettavasti lopettamaan. Yes. Mutta mehän luvattiin niin, että mehän pidetään joskus sellainen pitkä studio, eikö niin? Kyllä, tämä on ihan mielenkiintoista. Joo. Mä rakastan pieniä seuroja, mutta täytyy sanoa ihan siis vilpittömästi. Ja niin, mä oon itse valmentanut Lehmon palloa, sitten on tämmöistä MPR:ää, sitten on Liaksa Hurttia ja... Mä oon aina rakastanut ja tykännyt niin kuin pienten seurojen semmoista yhteisöllisyyttä. Sitä vielä löytyy pienistä, semmoista isosta en ole varma. Joo, ja seuran puolesta puheenjohtajana kiitän ja olen erittäin tyytyväinen, että herrat on päässyt tänne niin Ripa kuin Atikki. Että kiitos. Kiitos teille tosi paljon. Joo, ja nyt meillä on tässä pieni katko. Ja sitten sen jälkeen tulee uusi linkki teille siihen striimiin ja sitten alkaa peli. Anteeksi, jatkuu samalla linkillä, sanon ohjaaja tuotan, eli samalla linkillä ja pieni tauko ja sitten alkaa peli. Kiitos.
äijä, joku ahtas haklinnilla tai hitsän revolassa. Tai sit jostain saattoi tulla skönään.
enetellä äijät joku ahtas haklinnilla tai hitsas repulassa. Tai sit jostain saattoi tulla skönäri. No niin, arvoisa yleisö, tervetuloa tänne Levon Hornan kattilaan, eli myrskyn silmään. Ja aloitetaan peli niin, että Atik Ismail, hänellä on muutama hieno lause tähän ennen pelin alkua. Ole hyvä, Atik. Kiitos, kuuluuko? Kiitos, tietenkin mä en luodan Kirille, että on saanut taas kutsun tänne, tämä on kolmas kerta. Sen mä sanoin, että jalkapallo on juhlaa, pelataan hyvä ja reilu peli, ja ehkä belgialaista huippuvalmentaja Guy Tyyssiä siteeraten. Onnea en teille toivota, vaan sitä, mitä te ansaitsette. Kiitos! Kiitos, Atik. Gladiattorit kentällä, tervetuloa Lauttakylän lujaa, avauskokoonpanoa. Numero 6, Teemu Virtanen. 1, Erkka Raittila. 4, Sakari Tuomola. 13, Antti Salminen. 14, Jari Jalonen. Numero 19, Jari Staalikka. 21, Mats Alitalo. 22, Aleksi Pennanen. 24, Juho Marttila. 25, Lukas Kivipelto. 33, Kyösti Kantonen. Vaihdossa aloittaa 7 Ville Leikkinen, 26 Jimi Kuivakoski, 44 Pasi Jaakola, 83 Emeli Nieminen. Joukkueen johtaa Teemu Paavilainen, valmentaja Niko Hakala, päävalmentaja Pasi Jaakola. Tervetuloa luja! Ja arvoisa yleisö! Tukat on kammattu, parrat on ajettu minttiin, niin kuin näkyy. Ja skönärit seuraavalla kokoonpanolla. 27, Jesse Meura. 2, Severi Elo. Numero 4, Arttu Aaltonen. 5, Sakari Muuriaisniemi. 6, Arturi Kulju. 7, Jere Meura. 9, Niko Hautamäki. Numero 11, Onni Pääkkönen. 12, Timo Laurila.
14, Valtteri Valkama. Numero 15, Jani Tankki Tuominen. 16, Ville Aaltonen. Numero 17, Miikka, pakko sanoa pappa, Muuriaisniemi. 18, Emeli Kulju. 21, Aleksanteri Tomberi. 23, Juho Hakkarainen. Ja 26, Sami Liutsi Liuhaa. Ottelun tuomitsee tänään päätuomarit. Ja niin, täytyy sanoa, että ilman hyviä tuomareita ei ole hyviä pelejä. Ja ollaan saatu tänne ihan huipputiimi. Niin kuin aina, päätuomari Juha Myllyoja. Tervetuloa. Avustavat Jarkko Ruusted. Sekä Vili Werneri Virtanen. Kiitos. Ja avauspotkun tulee suorittamaan legendaarinen Atik Ismail. Kiitos, Atik.
Jalauta kyllä siirtyi 0-1 johtoon maalintekijä numero 24 Juho Marttila. Levitä. Ei tarvi ruiskii. Tuikin pelattava. Varo selkäy. Rauha Jesse, ei tuu ketään. Kurata. Hyvä oli. Lisää maali. Seuraavasta!
Teppe, otatte pitkä, paketa. Teppe, tuva. Värkätään tällä. Näyttäkää joku ei tuo keskustaa. Niko, käy tiukata. Vielä! Tää tulee yks kovaa. Kovaa Niko. Kovaa Jere. Ja lauttakana toinen. Ja lauttakana toinen maali. Maalitekijä numero 21 Mats Alitalo.
irti. No nyt voi nostaa. Älä ryntää. Ei ohi. Ohi ne vaan. Siitä. Kyllä. Joo.
vaan. Valtsu Kave. Laita on vielä. Eka tatsin, jos on johonkin pomppari pallo hyvin irkkaan.
Tämä on
välttämättä niukkari sieltä, niin kaverilla on jo pallo melkein jalassa siinä. Niin. Niko, kauemmaa tukee tipuun. Tipi, mene vaan lukuun. Uikin kaksikolla. Maali, Arttu. Virtanen, tuo vähäksi aikaa. Vaan nostakaa kaikkea. Ei se sitä kautta vaikka omasta. Hei, loppu, huomenna! Hei! Tankki seuraavasti! Sama leutsi! Mut jos sitä Luka voi mennä tonne sitten, jos siis taalikka täytyy nyt saada pojia. Mä menen takaisin Lukan paikalle. Kattelee koko ajan tänne, että hän haluaa vaihtaa. Vaseen laita! Kattelee vaan. Tippuu, tippuu keltainen! Toinen kärki vastaa, kauhean auki!
Pakko siihen, hei! Siellä on yksi vielä. Thank you.
siellä. Parempa poika. No niin, kutkuttava ensimmäinen puoli aika. Hei, täällä on onneksi jalkapalloa muutakin kuin, ja jalkapallo tapahtuma muutakin kuin jalkapalloa. Tuolla on kioski, hei, täynnä kaikkia mahtavia herkkuja, että käyttäkää hyväksenne, että olette valmiina huutamaan seuraavalle. Niin, ja skönärit olette teitä myytävänä, niin olette valmiina niin kuin huutamaan, saatte energiatasot seuraavalle puoliajalle. Kyllä tää tästä kääntyy. Tai sit jostain saattaa tulla skönä.
eikä moni muu. Legendoja heistä kuulkoon. Piti kossa voikkaa ja huikkaa, sorakentällä pituus loikkaa. Yöllä sataman syntiset valot loistaa. Tulevaan mä pystyn vaikuttaa. Sen voi jäädä veraamaan. Kotiluoto on merilinnamme. Kotiluoto rajoastaan. Usko itsemme. Siis sisulla eteenpäin kuljemme. Kotiluoto. Kontaatko omamme? Äijä, joku ahtas hakulikulla,
tai hitsän Revolassa. Tai sit jostain saattaa tulla skönää. Tiedetään Vipi kautta. Vipi risti. Kuljetaan. Käännyä toimita. Oikee tulee.
Jänny, tilaa! Jän. Toimita. Maali jätkäät. Vaaksui vaara. Keltainen, herää tässä peliin. Loistava Jesse. Käännä Seppe, Niko nostaa. Kuljeta Niko. 2-1. Kierta. Sakke leveä, pelaa vaan Vipi. Kierrä Niko. Hei! Loistavaa oli, hyvä jätkää. Siihen jää. Pelaa murkku laida. Jääni murkku. Suojaava. Niko. Hyvä on. Haas. No niin, tästä tämä lähtee. Hyvät naiset ja herrat, ensimmäinen maali, Artturi Kulju. Tilaa! Keltainen hereille sit heti! Yksi ja lähellä. Liikkukaa keltainen. Aleksi, Jimi, Sakke, menkää karoihin jos tulee. Väteemu! Karo! Ja Lauttakylän kolmas maali, maalintekijää
Numero 6, Teemu Virtanen. Nyt tänne vähän pari miestä. Jaskarinen toinen maali, maalintekijä numero 26, Sami Liuola. Tarkkaan varmistu siitä. Viltti vie se! Pudota! Iholle! Käsi! Hei! Rankkari! Ilkkuu! Käteen otti!
kääntyy, kääntyy! No niin, back to business. Könäri kolmas maali, numero 21, Aleksanteri Tomberi. Sami, seuraavaksi! Aksu pallo sun.
ei ole missä se liikkuu, sun täytyy koko ajan olla siis kosketuksissa. Hyvä Jere! Vasta linja! Vasta linja! Valisti! Mitä? Selkä! Paino vielä! Pitäkää vaan! Kakkosalue, jos tulee pomppupalloja laua.
siihen! Yksi etutolpa jatkaa ja selkeästi. Etutolpa joku. Pelaako? Toimita. Laako. Niko sulle tulee lujaa, tulee lujaa! Niko, tiedetään, tiedetään. Tää rauheet. Tulee yks, tulee yks! Vipi. Pystyykö nostaa? Mä sain pip! Liut siirti vielä opettaa. Tipu, varmist vähän vippiä, jos tulee joksi kilpailu.
Sakke, nosta kärkeä Empan paikalle. Kato Emeli laidat. Aksu jää Emeli. Pelaa jalka siihen. Vittu vaikee taas. Selkä! Hyvä Seppö. Hyvä Seppö. Simppeli vaan. Jako, jako. Sieltä se on. Vittu tuo kamera. Se on kuvattu monen kerran. Liikkuu keltainen! Hän saa heitettyä sitä kentällä, kun se tulee taaksepäin 200 metriä. Emeli kapää, Emeli kapää! Kato Emeli! Hyvä jalkapallo on parasta paikan päällä, niin kuin tiedätte. Könärit, neljäs maali, maalitekijä numero 21, Aleksanteri Tompari. Jäänny!
Nyt reilusti alas kans, hei! Niko! Niko! Kuutoon meni tämä! Meni omasta jalasta. Ei tän nyt reilusti tuplataan. No tos reunus. Ei jää tipu okay. Lyks ykkös. Niko! Tuu vaan tukemaan tänne, hei me johdetaan jo! Tuu vaan tipu kaveriks! Sami ihan kohta. Sami! Vähän ja päästään. Vedä! Matti vastaa jompi kumpi sieltä kärjistä. Vittukkaan. Mä jätkäät! Kärjit on töitä! Odottaa sitä! Tehkää töitä! Tankki Emeli seuraavas! Me sit tolkuu. Niko, kaven vähän, jos tulee menetys. Selkä. Emeli! Osenako! Hyvä Emeli! Herrasiestas, minkälainen lapsi oli hän? Tässä on mikrofoni tummi. On voi. Voit hoilat siihen. Stemmanil terveisiä. Emeli putoo. Kumpa? Vedä vielä vähän tuolla. Tuolet jalkaa pikkuun. Joo, joo, eikö Sami menee? Mä tankki! Mä tankki! Kokeile Arttu! Hieno. Se kaivaa se vielä. Loistavaa aikaa! Loistavaa hei! Räjättää! Nyt palaa alas! Emeli! Emeli ja tankki seuraavasta! Loistava säpke! Tukemaan Nikoa paljon. Jesse, Jesse, jos ei ole ihan selkeä kymmi, pysy maalilla. Älä lähde turhaan. Hakannu yksi Nikoa vielä, kutonen sun. Jesse, Jesse! Hyvä Jesse! Hyvä Jesse! Pysy Aksu, pysy, pysy! Minä siellä! Aatko, tota toppo! Käsi! Sakke! Tuplaara! Hyvä Sakke! Oikee liutsi! Hyvä Niko! Käänny! Haasta se! Vielä Sami! Anna mennä, anna mennä! Jäätyy vaan sen painimaan. Kato tipu, kato tipu. Ei enää. Varo Seppä selkää. Rauha tulee yksi. Tulee. Kierrä, kierrä, kierrä. Hyvä on. Vastaa! AK jää heti. Artu kautta AK. AK! Sieltä mua AK mukaan vielä. Palaa. Oma paikka heti. Liutsi vaan. Pudot vaan liutsi. Varmista. Siipu Siimo. Just näin. Sovi Aksu sun! Sovi Aksu sun! Ei mihinkään! Ei! Astro!
Alakaut! Harttuja, harttuja! Ristiin, ristiin, vipi! Niko! Rauha, Niko, rauha! Hän vaan! Tulee kovaa! Tukimurkul! Herättely itselle! Hyvä murkku! Ei! Jumalauta. Ja jaksaa vielä, hei! Liikettä keltainen! Ylöspäin, ylöspäin! No, no! Janikko sun! Viisi! Sakke! Matti! Sakke ja Matti, tulkaa pois! Matti, juokse! Tipu tulee siellä oikein käsi. Emppa, älä me. Kimi, me. Ei tuu ohjaaja. Anna mennä. Sakke! Pois! Ei mitään hätää. Me vaan tankki me toi aksu. Pistää vähän. Tankki yksi vielä. Reippas, reippas! Rauha tipu! Kato murkku! Sama jää. Kato murkku! Jää! Hyvä, mä rauha musta! Viisi! Rauha! Kato sin murkun laittaa vaan! Alempi! A-kol suoraan vipi. Mikä seppälä meni? Ei! Loistava. Pois vai? Vaihto. Joo, Jere, mennä. Ei, tipu keskelle, joku toppari. Vatsu pystyt. Saako tulla? Uike, kumpi pystyt. Lupa tulla. Ei vaan, mennä vaan. Lupa tulla. Tipu, keskellä. Nousta ylemmäs. Vahva tulee siihen. Kumpa kello? 43. Matti, rauhaa. Ei, se on yhtä pahempi. Se on onko näin? Onko mitään ehdotuksia? Koska meillä seuraava kotipeli jo. Saatte vippipaikat. Saatte. Ilmaiset liput. Ei tässä onko minuutti, mutta tossa tulee nyt varmaan vähän. Purkku sen on häntyys. Sen tuli ja tipu nousee ylemmäs siihen. Huolella musta nyt sit loppuu, hei! Älä tipu nous kauheesti! Jutsi, painavaa duunin. Teemu. Rauha, Niko! Varo selkämurkku! Tänkki, jalat! Jalat! Nyt mut murkku siin purkamaan. Vaan Antti. Nouskaa vaan ylös vaan. Ei mitään muut mieti kuin pois vaan. Neutsi.
Ottaa alempaa. Täys on. Hei. Liutsi alempaa nyt Jumala. Ja paineli. Molemmat olette silloin, että ne pyörittää pallon täällä, että molemmat olette tuo vittu keskikentällä. Ette! Mene! Mene vaan! Mene vaan, Sami, mene! Asen liutsi! Millain mä voin päästä? Katotta kai mä oon mukassa. Millain mä voin päästä peliin sisään tommosella pelillä? Kokeile! Ei tuu! Ei tonkiu! Käänny, käänny! Käänny! Ja rauha! Eistä rauha! Pakko vasemman leveä! Tiivisti, että tiivis toinen puoli, älä keskellä vaan! Murkku nostaa! Vipi, valtsu tänne päin vaan reilusti, tähän kakkosalueen! Rauha! Tankki! Hyvä tankki! Ja jaksaa vielä hei! Mutta silloin, jos ette pyörittää muuta siltä... Duuni! Aako, käänny! Haasta se! Vie vaan kulmaa! Ylöspäin vaan Jalonen sinäkin, kaikki! Mennään! Liutsi tyhjii! Oi! Vielä. 3 minuuttia. 2 minuuttia. Hurata. Missä nyt viisaana tyli? Nyt suojaa! Älä nyt. Viivo! Yhdessä pois! Vielä Niko! Vielä! Ei! Mitä? Ei ole! Rauha! Pipi! Tulemäristi. Valtsu, jät Pipi tulla. Niin on! Niko kavempaa tulee ristiin. Kato Aakko! Hyvä ajatus vaan. Jäntyy musta! Jäntyy! Missä ne viisantaa yli? Masokke! Siihen! Vielä tipuu. Murkku iskee. Ja vielä. Sami tulee. Siivo. Hyvä Niko. Kulmalle. Kulmaa. Mitä? Jätä liutsi. Jätä! Sami. Tämä sääntö. Ei tohon varmaan pitkä ollut. 4 minuuttia yli aikaa. Mistä? Siellä nyt jo hei! Diili ohi muuten! Kumari haluaa nauttaa. Ei käänny! Sami vie töitä! Vielä pallon alle! Ja iske mun. Nurkku iskee. Älä myy musta. Hyvä Niko! Missä ne annat sitä lisäaikaa? Vara! Ai iso! Murkku sulle vielä! Ja rauha! Jees! Come out!
Jalkapallo kyllä hieno laji, eikö ookin? Niin on. Hei, palkitaan joukkueen parhaimmat pelaajat. Lauttokella lujastaa numero 21, Mats Alitalo. Ja palkinnot tulee luottaan Erik Ahto Oulu ja Prosessiturva. Sekä itse asiassa palkinnot luovuttaa Atikki ja Vesku ja sitten nämä kyseisten yritysten edustajat. Ja Mäkistä numero 21, Aleksanteri Tomperi. Mätulainen Kiri Skönäri kiittää tästä ihanasta futisillasta. Näitä hei toivotaan tän lisää. Kiitos Lauttakylä, olitte loistava vastuus. Oikein turvallista kotimatkaa.
ihmisestä oo. Oli kuppilaa, laita puoleen kultiaa, mut ei ollut kotia rakkaampaa. Tulevaan mä pystyn vaikuttaan, siksi en voi jäädä venaamaan. Kotiluoto on merilinnamme, kotiluoto ainoastaan. Usko itsemme, siis siskulla eteenpäin kuljemme. Kotiluoto on tahto omamme. Kominaisuus, Peter Light ja Johansaft, sekä moni muu, legendoja heistä tulkoon. Piti kossa voikkaa ja huikkaa, sorakentällä pituus loikkaa, yöllä sataman syntiset valot loistaa. Tulevaan mä pystyn vaikuttaa, siksi en voi jäädä. Kotiluoto on merilinnamme, kotiluoto ainoastaan. Usko itsemme, siis sisulla eteenpäin kuljemme.